Onpa rauhallinen päivä. Hetkinen. Ketäs nää on? Joo, hei! Hei! Okei, wow, hei! Okei, mä en tapa teitä, mä en tapa, okei? Mä en tapa. Onks sulla viimeiset sanat? No ei mulla oikeastaan oo. Sä olit tuomana. Mitä kuseja? Noniii! Moi! Mitäkäs taikaa? Kuuntelijan. Mitä Ajo! On mulla jo toteemi kädessä. Ai. Ai, nyt toi kirpas. Kuka tää jätkä on? Vedä se shieldi. Sillä on notcheja. Toi sattu. Saatko tän vedetty tän kilven? Siinä meni mun viimeinen toteemi. Ei, saaks se vähän? Vedä sen kilpi. Missä se on? Ja ton. Mä sain jakoneissa. Nyt aikaa. Noniii! Missä sä olit, kun sua tarvitaan? No niin! Kannattaisiko sun lopettaa niin kun mä tapaan sutkin? Noniin! Opeta ennen kuin mä tapaan sutkin. Vai mä kyllä sutkin tappaa? Noniin, lähe! Lähe! Lähe pois! Ketä nää oli? Venää. Tuleeko se takaisin? Tätä sähtee. Mä menin mun tiimiläinen katos. On sama, mitä täällä tyypillä oli? Moi. Moi. Onks täällä mitään ihmeellistä? Mitkäs taikaa? No niin on. Täällä on kirja! Jeksä? Joi. Mä otan nää windcharget. Sä voit ottaa Älä sit muut. kysy miten mä pääsin tänne. Kato mitä mä löysin. No mä ihan kohta luonto. Kirja. Voi kinuski alaviiva.
Onko se joku sun klooni? Vähän samantyyppinen nimi kuin sulla. No kun mulla on tullut Quantity-kavereita. No kortit. Näytäpä. Toi on X ja Z. Annapa se kirja. Jo. Se on varmaan netteris, koska se olisi muuten aika lähellä tätä. Mulla on muuten kysymys. Se on täällä päin. Mä nyt kattoo nää koordinaatit. Onhan sua elytraattivia raketteja. No. Se oli tänne päin. 4400. Ja 20. Mä sanoin, että ne on netteris. Ootat, se on tänne päin. Kaksikymmentä on. On täällä jonkun elyt. Onko se varaelytra? Jos tässä on stasis. Se varmaan vedettiin tohon. Venä. Koska tiedätkö sä, kun mua koetat tappaa? Juu. Mä pidän Invispilää sen takia, että mä ei nähdä. Juu. Invispilä ei oo mulla. Sattuisiko sulla toteemia? On mulla Venä. Mä annan sulla yhden tommosen. Mä tarvis. Tiedätkö mulla on 2 sulkkerista toteemeita. Mä tarvin mulla noita aika paljon. Mä tarvitsin edes yhden toteemin. Jos... Tappaa tosta vähän noita. Ota tuolla vähän. Noniin. Tiedätkö sä sitä silloin mulla? Mikä tää on? Ketä noi? Mä menin. Mä menen mutelle. No ei kukku. Jaha! Etkä se popannut. Tää taitaa olla se sama pelaaja kuin äsken. Missä tulitte V3? Tätä kuoli 1. Aha. Mä en edes tajunnut, että spiertiä. Missä nää on? Ne on tosi ylhäällä. Tuon teidät. Juupa juu. Noin, etenee maailma. Mitä Ai, täällä on kuollut joku. Friikamat. Wow. Miksi tää se? Ai sai. Mä tarjoan apua. Kannattaisiko sunkin käydä? Sun tiimeet jo meillä. Ei se ole kyllä mun tiimeet ollut ikinä. Eikö? Oot sen tiimissä? En mä tiedä. Miksi me ollaan muuten mun talon sisällä? Tää on mun talo. Mä olen väärää ihmistä, sori. Ei kiinnosta. Noin. Mä menin pudottaa me. Oho. Parempia aseella kuin minä. Mä oon näit parempi. No niin. Ai oot mua parempi suoraan. Osuhan me ottaa. Yes. Au. Nyt sä kuolet.
Bedrockia! Miksi täällä on bedrockia? Koska mulla on häkkereitä. Okei, nyt, eli te ansaitsette kuolla. Ai, nyt meni viimeinen toteemi. Autapa mua vähän. En! Tää! Onks täällä tote? Missä sitkö? Ai niin sulla ei oo totemia. Niin mä en pysty vetää... Mä en saa hyvin meistä. Tapetaan se! Saisiko apua? Saatko apua? Mä kuolen ihan just. Anna. Mitä? Breach meistä! Mitäs? Mulla on notche. Hei Breach poika. Blokkas se. Thanks! Mä autan! Hei, miksi sun takana on bedrockia? Toi yksi sana. Mä en. Jää rauhassa vaan. Jää rauhassa vaan. Mitä? Mä oon Haiter 4 Mikä loutieri oo? Mä Haiter. Noniin! Oh my god. Oh my god. Asu serkun puolella. Kuka sä oot? Moi. Missä oli kuolla? Ei saa! Mulla on se suuri Joo, paine. mä otan vaan tän linnan itselleni nyt. Että taida. Okei, mä kuolen. Tää on Sä et paha. saada tappaa mun kaveri. Oh no. Se tappaa joo, me auttaa. Mä pärjään kyllä. En mä tapa antaa. Ota kilppari. Tapetaan tää majoneesi. Tää alkaa ärsyttää. Tää ääni on kauhean ärsyttävä. Sä ooti kuka hävii. Tuu tänne. Okei, nyt niin. Tuu tänne. Missi. Sä yrität. Et sä tuu asunnoit. Missit? Haluat, että... Ei sori, mä löin sua. Sori. Hei! Tappo! Ilpari, kannattais sun lähteä täältä? Ei. Tää on meidän linna. Tää on meidän linna. Mikäs Sä et voiskrekki pysty. sieltä tuli? Jänä hyppelee. Mä tulin kyllä hakee tän linnan nyt itselleni. Et sä saa sitä. Te hyökkäsitte mun kotiin, niin mä hyökkään teidän kotiin. Tää on ihan reilu. Hyökkää vaan! Mut se... Tarkitaan tän. Hä? Me tarkitaan toisen, jota se sen kilpari. Kilppari, anna vaan sukkamat meille. Me tarvitaan niitä enemmän tässä. Mitä tää linnutella yrittää? Moi kilppari tyttö! Moi kilppari tyttö, yrität sä? Noniin! Au! Au! Mulla oli ehkä liian liikaa aurakummaa. Niin, mulla on ollut näitä monta vuotta.
Sitten oikein. Tuut sä? Tuut sä? Tuut sä? Mä saatan tarvita apua tämän majoneesin kanssa. En mä niin hyvä oo. Nonni, eka hitti. Joo, en mä taida kuolla näin. Mä taidan vaan hiivaa mun armorit. Ettekö te oikeesti osaa niinku vai täyttää? Ootteko te semmosia niinku... Majoneesi. Voin mä tulla sun kanssa oikeesti? Majoneesi. Ei älytröä, eikä karkuun menoa, eikä hiivaa. Ei te käytätte semmosta. Majo, lähetä. Sordia. Majo, lähetä, tuu. Ei, me ei te ette lähde mihinkään. Nyt sä kuolet. Tää masee mua, autapa mua. No on vähän vaikeet kun nää kuolee nää niinku intaa 10 notsia. Joo, ehkä me vaan antaudutaan. Tuu Majo. Antaudutteko te? Mun Joo, me antaudutaan. Mä antaudun. Noni. Mä annan teidän antautua. Annat sun notsit ja sun meissi. Te droppaatte teidän kaikki tavarat. Notsi ja meissi. En anna meissä. Entä jos mä annan mun meissit? Anna sun meissit. Mä en tarvii, kuuntele. Sun pitää antaa droppaa vaan sun kaikki Tossa tavarat. toset mä pudotin ne. Droppaa sun armorit ja toteemi. Ja älyt. Anna sulla pitää niin. Ei mulla oo ely enää. Ne hajos. Uju. Sulla oli äsken älyt. Antaa mennä. Annetaan näitten mennä. Tää linna on kumminkin nyt meidän. Varvarit on ihan rikki, mut hei. Mä sain linnan. Nice.